Mä astin antiikkimarkkinoilta yhden tämmösen nipun, missä oli kaikkia vanhoja nuottivihkoja. Mä en ole vielä avannut sitä, niin mä haluan katsoa, mitä sieltä löytyy. Nää näyttää tässä jo niin ihanalta. Näissä oli jossain joku Pariisin leima. Mä näin tosta. Kattokaa nyt. Mielestäni vanhat nuotit on aina ollut tosi kauniita. Niitä voisi tehdä vaikka jonkun taulun. Sitten olisi vaan hyvä, kun tietäisi vielä, että mistä ne nuotit on. Valsse. Tässä on toi sama. Tässä on joku tommonen Pariisin leima. Ihania. On the graves, in the cracks of a thousand leaves, somewhere in between, our past and our future rolling over, all the dividing things, are you still listening? The cold and the hard.